Olette noussut gallupeissa lähelle Pekka Haavistoa. Onko tässä nälkä alkanut kasvaa jo syödessä niin paljon, että olisiko toisen kierroksen ulkopuolelle jääminen pieni pettymys? No huomaan, että te haluatte siirrellä maalitolppia niin, että ne olisivat aina perussuomalaisten kannalta mahdollisimman huonosti. Ei suinkaan. Me pyrimme jatkuvasti puolueena menemään kaikissa vaaleissa eteenpäin ja luotan siihen, että näin tapahtuu tälläkin kertaa. Perussuomalaisesti ajattelevat ihmiset usein muodostavat sen lopullisen äänestyskantansa aika lähellä vaaleja ja se, että gallupeissa tapahtuu loppusuoralla nousua, niin se ei ollut odotusten vastainen ilmiö. Ja nousu itsessään varmaan sitten innostaa perussuomalaisten kannattajia, tai toivoakseni ja uskoakseni, ja valaa uskoa siihen, että mahdollisuudet toiselle kierrokselle ovat aivan realistiset. Maaseudun tulevaisuus julkaisi tuossa tällä viikolla Gallupiossa 46% vastaajista sanoi, että ei äänestäisi teitä missään tilanteessa. Jaatte jyrkästi selvästi kansalaisten mielipiteet. Uskotteko, että teillä olisi toisella kierroksella realistiset mahdollisuudet voittaa myös vaalit? No ainakin pyrkisin siihen kaikin keinoin ja jos 46% ei voisi missään oloissa äänestää minua, niin sehän tarkoittaa, että 54% voisi. Sanoitte puheessanne tänään, että presidentillä on tärkeä rooli lainsäädäntöesitysten vauhdittajana tai huonojen esitysten jarruttajana, niin minkä tyyppisiä esityksiä lähtisitte jarruttamaan presidenttinä? No ne kysymykset, joissa perussuomalaisten kanta ja oma kantani eroaa muista ehdokkaista hyvin voimakkaasti liittyvät esimerkiksi maahanmuuttoon, Suomen rooliin maailmalla, ehkä ilmastopolitiikan kunnianhimoisuuteen. Ja mielestäni tasavallan presidentillä on tärkeä rooli sellaisena, voisi sanoa, ylimpänä kansalaiskeskustelijana. Vaikka hänellä ei ole kovin paljon suoranaista päätösvaltaa ulko- ja turvallisuuspolitiikan ulkopuolella, niin hänen puheenvuoroillaan on kuitenkin painoarvoa ja niillä on tapana päätyä myös niillä on tapana suodattua, niiden sisällön on tapana suodattua myös päivänpoliittiseen keskusteluun. Tässä vaalien alla on puhuttu paljon taktisesta äänestämisestä ja tuolla esimerkiksi Pekka Haaviston, myös vasemmistopuolueiden kannattajien joukossa on puhuttu paljon siitä, että pitäisi keskittää ääniä Haavistolle, että äänestettäisiin teitä vastaan. Uskotteko, että taktisella äänestämisellä voi olla vaikutusta vaalitulokseen teidän osaltanne? Tarvittaisiin joku syvällisemmin asiantunteva vaaliasiantuntija vastaamaan tähän kysymykseen. Demokratiassa ihmisillä on oikeus äänestää ketä haluavat ja millä tahansa perusteella, enkä ala ketään kritisoimaan siksi, että hän äänestää hän sitten varsinaista suosikkiehdokastaan tai taktisista syistä jotakin muuta ehdokasta. Voin hyvin kuvitella, että jotkut ehdokkaat vaaleista riippuen hyötyvät tällaisesta asetelmasta ja pyrkivät ehkä rakentamaan myös sellaista asetelmaa. Presidenttiehdokas Jussi Halla-aho, uskotteko pääsevänne toiselle kierrokselle? Sitä en osaa sanoa, mutta aivan kuten itse kysymyksessä tai johdannossa totesit, niin tässä on hyvin paljon liikkuvia osia. Luulen, että perussuomalaisten nouseva Gallup-käyrä vaalien lähestyessä on innostanut omia passiivisuuteen ehkä kallellaan olevia äänestäjiä lähtemään uurnille, mutta se on varmasti aiheuttanut myös vastaavaa vipinää siellä poliittisen spektrin toisessa laidassa. Tässä on niin monenlaista dynamiikkaa nyt, että on hyvin vaikea ennustaa tulosta. Perustuen siihen, että mitkä väestöryhmät ovat käyneet ennakkoon äänestämässä kaikkein aktiivisimmin, niin uskoisin, että vaalipäivän äänissä osuuteni tulee olemaan suurempi kuin ennakkoäänissä, mutta tämäkin jää nähtäväksi. Jännittääkö teitä? Minua jännittää samalla tavalla kuin kaikissa vaaleissa. On äärimmäisen mielenkiintoista nähdä, mikä on tulos ja miten tulos elää, mutta ei sillä tavalla jännitä, että olisi yhtään epämukava olo. Liittyykö se siihen, että teillä on lopulta melko pienet mahdollisuudet päästä presidentiksi, ainakin jos on uskominen näitä galluppeja? Taisi olla Ylen gallupin mukaan häviäisitte Alexander Stubbille 75-25, eli teillä olisi melkoinen vuori kiivettävänne. No vielä kuukausi sitten sanottiin, että minulla ei ole mitään asiaa toisellekaan kierrokselle, kun kannatus oli 10% hujakoilla tai sen alle. Kyllä tilanne alkaa taas sitten puhtaalta pöydältä, kun toiselle kierrokselle lähdetään valmistautumaan.
Ja joka tapauksessa mahdollisuudet presidentiksi ovat paljon paremmat, jos pääsee ensin toiselle kierrokselle kuin jos ei pääse. Toivotteko saavanne vastaanne Pekka Haavistoon, koska näiden galluppien mukaan teillä olisi häntä vastaan paremmat mahdollisuudet kuin Stubbia vastaan? No minä uskon sillä tavalla vakaasti demokratiaan, että vaikka demokratia ei välttämättä aina tuota järkevimpiä mahdollisia lopputuloksia, niin demokratiassa enemmistö saa aina sitä, mitä tilaa. Ja näin tapahtuu myös presidentinvaaleissa. Vaalien tulos on aina oikea. Maaseudun tulevaisuuden gallupin mukaan olette paitsi kolmanneksi suosituin, myös kaikista eniten vastustettu presidenttiehdokas. Mistä tämä johtuu ja mistä se kertoo? Olen ollut aika pitkään politiikassa ja aika usein hyvin kielteisessä valossa, joskus omasta syystäni, joskus vähän aiheettakin. Ja luulen, että monilla ihmisillä on aika lukkoon lyödyt mielipiteet minusta ja sellaisiin ihmisiin on hyvin vaikea vaikuttaa millään asiapuheella. Toivon tietysti, että tällaiset vaalitenttien ja haastattelujen suomat mahdollisuudet tavallaan suoraan kontaktiin parantaisivat sitä mielikuvaa, joka monilla ihmisillä minusta on. Ainakin yritän tehdä parhaani sen eteen. Jos pudottaisitte Pekka Haaviston toiselta kierrokselta, niin minkä takia Haaviston, Li Anderssonin tai Jutta Urpilaisen kannattajien pitäisi sitten äänestää teitä toisella kierroksella? Se jää täysin heidän omaan harkintaansa. Itse olen korostanut äänestäjille sitä, että kannattaa äänestää sitä ehdokasta, jonka ajatukset ovat kaikkein lähimpänä äänestäjän omia ajatuksia. Jos äänestäjä esimerkiksi vilpittömästi kannattaa nykyisen kaltaista maahanmuuttopolitiikkaa tai nykyisen kaltaista ilmastopolitiikkaa, niin hänen kannattaa äänestää ehdokasta, joka ajaa niitä asioita. Minulla on varsin selkeä linja, joka ei muutu sen mukaan, mikä on muodikasta tai suosittua. Ja jos kansalainen haluaa sellaista linjaa ajettavan presidentin asemasta käsin, niin hänen kannattaa äänestää minua. Miten Suomi sitten pärjää, jos presidentiksi valittaisiin joku muu kuin Jussi Halla-aho, esimerkiksi Alexander Stubb tai Pekka Haavisto? Sanoisin, että lähes kaikki nyt tarjolla olevat ehdokkaat ovat kokeneita ja päteviä. Joissakin keskeisissä kysymyksissä ajattelutavat ovat heillä erilaisia ja ehkä poliittiset tavoitteetkin. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassa linjaerot ovat aika pieniä ehdokkaiden välillä, mutta niissä kysymyksissä äänestäjän ehkä kannattaa tarkastella sitä, että onko ehdokkaalla tähän asti ollut taipumusta tarkastella realistisesti maailman tapahtumia vai pikemminkin taipumusta sinisilmäisyyteen ja toiveajatteluun. Jussi Halla-aho, perussuomalaiset. Seuraavaksi sanoitte, että tuossa omassa vaalitilaisuudessanne tai vaalivalvojaisissa, että olitte ehkä hieman yllättynyt, että lukema on jopa suurempi kuin olitte arvanneet, 16,2%. No itse olen taipuvainen pessimismiin ja alakanttiin meneviin arvioihin. Ei minulla ollut mitään todellisia työkaluja, kun en ole vaalimatemaatikko, niin en osaa mitään informoituja ennusteita tehdä ennakkoäänten tuloksesta. Onko tuo ero Pekka Haavistoon kirittävissä kiinni vaalipäivänä? Mitä itse arvioit? Sitä en osaa valitettavasti sanoa, mutta olettaisin, että osuuteni äänistä kasvaa illan mittaan, koska tiedämme, että ennakkoäänestyksessä erityisen aktiivisia olivat sellaiset väestöryhmät, joissa perussuomalaisten kannatus on keskiarvoa matalampi. Tämä on minun arvioni, että näin tulee tapahtumaan. Eli uskotte, että on mahdollista, että olette vielä toisella kierroksella? No näin en kyllä muista sanoneeni tässä haastattelussa ainakaan, mutta totesin, että ääniosuuteni todennäköisesti tulee kasvamaan. Mikä on sellainen tulos, mihin itse olisitte tyytyväinen, jos puhutaan ihan kylmistä numeroista? Onko joku luku mielessä, mikä tyydyttäisi, kun tämä ilta on päättynyt? No, minulle on tärkeää, että perussuomalaiset edustamineen arvoineen etenevät kaikissa vaaleissa. Ja meillä tietysti mittatikkuna presidentinvaaleissa ovat aiemmat presidentinvaalit ja menestyksemme niissä. Ja siinä suhteessa olemme tekemässä aika hurjan loikan eteenpäin, joten en osaa sanoa, että minkälaiseen lukemaan olisin tyytyväinen, mutta jos ajatellaan, että mitkä olivat ennusteet ja Gallup-luvut vielä kuukausi takaperin, niin en näe suurta syytä synkkyyteen näidenkään numeroiden valossa. Hyvä, kiitos. Mä luulen, että Alexander Stubbin ja Pekka Haaviston
äänet varmaan tiedetään, ketä te tuutte äänestämään toisella kierroksella, mutta Jussi Halla-aho, löytyykö tästä mielestä ehdokasta toisella kierroksella? Itselleni. Niin, kumpaa aiot äänestää? En vilpittömästi tiedä. En ole sen suhteen tehnyt ratkaisua, eikä se ratkaisu ole helppo. Ja se ei tule olemaan helppo varmaan suurimmalle osalle perussuomalaisia, eli siis allekirjoittanutta. Ensimmäisellä kierroksella äänestäneistä, enkä aio mitään ohjeistusta sen suhteen tietenkään omille äänestäjilleni antaakaan, mutta nostan kyllä esille äänestäjilleni siis sellaisia kysymyksiä, joihin on syytä kiinnittää huomiota tai jossa ehdokkaan kantoihin on syytä kiinnittää huomiota. Ja Jussi Halla-aho, näyttää nyt siltä, että jäät kolmanneksi. Elättelitkö toivoa, että kakkospaikka olisi tullut? Se näytti tietyllä tavalla, oliko se haaveuni, mutta se olisi vaatinut tässä vaalipäivänä vielä ehkä kuitenkin aika rehdinpuolisesti lisää ääniä. Niin, tämänhetkiset numerot ovat minun mielestäni varsin hyvät suhteutettuna niihin odotuksiin, joita oli vielä hetki sitten, ja suhteutettuna myös aiempiin perussuomalaisten presidentinvaalituloksiin. En osaa olla näistä numeroista kovinkaan pahoillani. Niin 76,9%, eli 77% on laskettu, ja Jussi Halla-ahon äänimääräsi on 18,2%. Uskon, että nousee tuosta vielä, mutta Pekka Haavisto menee kyllä vielä kaukana edessäpäin, 25,2%. Kyllä se mahdoton on kiinni ottaa. Varmaan tohtorismies myöntää tämän. Minulla ei ole mitään tarvetta ottaa tähän asiaan kantaa, koska me muutaman tunnin sisällä tiedämme tuloksen ja mitä sitä ennustelemme. Haapala on kyllä aika hyvä grillaamaan. Missä on oppinut? Joo, missä on oppinut. Mutta se on se Ilta-Suomen vaaligrilli. No niin, mutta mennään nyt sen verran eteenpäin, kun tässä on nyt kuitenkin päiväselvästi niin kuin voi olla, että vaihtuu, mutta veikkaa, että Stubb on ykkönen, mutta hällä väliä kakkoskierrokselle menette, niin kysymys on sillä tavalla, että miten te otatte nämä Jussi Halla-ahon äänestäjät huomioon? Te olette eräänlaisia, kaikki vähän, jopa Pekka Haavisto on näyttänyt enemmän porvaripuolta kuin tätä vasemmistopuolta, niin millä teemalla te kosiskelette nyt nämä perussuomalaiset äänestämään teistä jompaa kumpaa, vai jääkö Jussi Halla-ahon joukot kotiin märehtimään, vai meneekö ne jonnekin muulle? Stubb aloittaa. Kyllä mun mielestä vaaleissa kannattaa aina olla oma itsensä, ei niin sanotusti vilkuilla sivuille, kertoa oma tarina, analysoida maailmanpolitiikkaa. Me edetään tällä hetkellä aika vaikeitakin aikoja. Ja sitten antaa jokaiselle äänestäjälle vapaus tehdä se päätös itse, että kaikki äänien testamentointi ja spekulointi sillä, että kenen taakse mennään, niin se on jollain tavalla vähän äänestäjän vähättelemistä. Jos olen oikein tulkinut nyt vaalikeskustelua ja tapaamia ihmisiä, niin myöskin ne ihmiset, jotka ovat äänestäneet perussuomalaisia Jussi Halla-ahoa, ovat erittäin huolissaan Suomen turvallisuudesta, rajojen turvallisuudesta ja sitten elämästä syrjäseuduilla eri puolilla maata, hyvinvointikysymyksistä, tämän tyyppistä asioista. Hehän tietävät, että ne eivät välttämättä nämä maan sisäiset asiat ole presidentin päätäntävallassa, mutta heitä kiinnostaa saada presidentti, joka ymmärtää, mitä tässä maassa tapahtuu, ja uskon, että nämä teemat myöskin nousevat toisella kierroksella. Haluaisin nyt kysyä kaikilta erikseen, että kuka vastaehdokkaistanne on mielestänne onnistunut kampanjatyössä erityisen hyvin? Ja täytyy myöntää, että kampanjan aikana en ehtinyt juurikaan seurata muiden ehdokkaiden kampanjointia, mutta muita ehdokkaita sitäkin enemmän kyllä näissä 10 vaalitenteissä, ja mielestäni kaikki selviytyivät niistä hyvin ja saivat tuotua sen oman asiansa ja oman arvomaailmansa ja omat linjansa hyvin esille, joten äänestäjällä oli hyvä mahdollisuus tehdä informoitu äänestyspäätös. Niin, Jussi Halla-aho, saitte joka tapauksessa noin 5% äänioikeuttaan kannattaneiden, käyttäneiden ihmisten äänestä tässä maassa. Se on suuri joukko, ja perussuomalaiset ensimmäistä kertaa nousee myös presidentinvaaleissa niin sanotusti raskaaseen sarjaan, mutta vaikka herrat eivät niin kuin välttelevät tätä testamenttausta, mutta kyseessä on, että se joukko, se 5%, hyvinkin ratkaisee näiden kahden herran välillä, niin A, tapahtuuko ohjeistamista taholtasi, vai kysymys B, miten uskot perussuomalaisten käyttäytyvän tässä tilanteessa, kun olet pelistä pois ja vaihtoehtona ovat Alexander Stubb tai Pekka Haavisto? Ensimmäiseen kysymykseen on helppo vastata. En aio antaa minkäänlaista ohjeistusta sen suhteen, ketä perussuomalaisten kannattajien pitäisi äänestää. Sen sijaan aion kyllä nostaa esiin erilaisia kysymyksiä,
joita kannattajien ja perussuomalaisesti ajattelevien on syytä pohtia tehdessään omaa ratkaisua. Mikä se toinen kysymys? Niin, no siis tuolla huudetaan, jos sanoo nyt, mitä, mennään sen verran nopeutta, että mitä, jos olisit perussuomalainen, niin kuin oletkin, perussuomalainen äänestäjä tässä jatkossa ja itsekin joudut valitsemaan, niin mihin sinä kiinnität huomioon nyt? No, ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä me kaikki varmasti edustamme hyvin samankaltaista linjaa. Jossakin globalisaatioon liittyvissä kysymyksissä hyvin erilaista, maahanmuuttoon liittyvissä erittäin erilaista. Joo, hyvä. Mutta täällä niin kuin tämän ryhmämme palataan vielä illan aikana, mutta Jussi Halla-aho, itse rajasit kans tässä kisassa ensimmäisellä kierroksella, että tämä tematiikka ei kuulu presidentille. Millaista kaksintaistelua odotat juuri tästä ensi viikon lakot, talouspolitiikka, hallituksen leikkauspolitiikka, niin silläkö näistä parivaljakosta veljeksistä ero otetaan? No, me olemme tässä moneen kertaan jo kollegoiden kanssa kehuneet ensimmäisen kierroksen kampanjassa vallinnutta hyvää keskusteluilmapiiriä ja uskon, että sen kaltaisella keskustelulla saadaan paremmin esiin niitä eroja, joita ehdokkaiden välillä on, kuin sellaisella perinteisellä räpätyksellä ja päälle puhumisella, jota poliittinen debatti liian usein, varsinkin televisiotenteissä, on. Olisi tietysti toivottavaa, että keskustelua käytäisiin nimenomaan, tai ainakin myös sellaisista teemoista, joissa kahden varsin liberaalisti orientoituneen ehdokkaan erot tulisivat sitten näkyviin ja äänestäjällä olisi jotain eväitä sen valinnan tekemiseen. Esimerkiksi mitä? No, en minä nyt olla ohjeista, vaan tehkää te parhaanne ja sitten ehdokkaat tekevät varmasti myös parhaansa. Nyt näyttää siltä, että perussuomalaiset ette ole menemässä toiselle kierrokselle. Olisiko kampanjanne pitänyt olla jollain tavalla värikkäämpi? Minä olen ihan tyytyväinen siihen kampanjaan, jonka teimme. Minä tein parhaani, kampanjaorganisaatio teki parhaansa, eikä hampaan kuluun jäänyt mitään sellaista, että olisi pitänyt jättää jokin asia tekemättä tai tehdä jokin asia toisella tavalla. Nyt ennustettu kannatus vastaa aika tarkkaan sitä, mitä viimeisissä gallupeissa oli. Ehkä oli jopa hiukan yläkanttiin ja ei siihen voi olla kuin tyytyväinen. Eikö toista paitsi ollut perussuomalaisten historian paras tulos, että siinäkin mielessä voisi kuvitella, että tyytyväisyys... Minä en missään nimessä osaa harmitella tätä tulosta lainkaan. Tietysti sitten kun nouseva suhdanne loppua kohti, niin tietysti tavoitteetkin kovenevat sekä ehdokkaalla että vaalitiimillä että ennen kaikkea äänestäjillä. Mutta tämä on minun mielestäni niin hyvä tulos kuin realistisesti saattoi odottaa. Tulos on historiallisen hyvä, mutta jotkut, myös Riikka Purra sanoi, että vielä enemmän odotettiin. Miten itse arvioitte nyt tätä tulosta? No, tulos itsessään oli minun mielestäni huikean hyvä millä tahansa mittarilla. Vastus oli tällä kertaa liian kova. Mielestäni kun katsoi kaikkien ehdokkaiden vaalituloksia, niin oli varsin selvästi nähtävissä se, että moni, jolle ehkä ensisijainen ehdokas oli joku muu, äänesti Pekka Haavistoa nimenomaan taatakseen sen, että Pekka Haavisto pääsee toiselle kierrokselle. Minä en millään tavalla kritisoi tätä, mutta minun mielestäni tämä oli aika ilmeistä. Tässä Pekka Haavisto erittäin kovasta tuloksesta ja toisaalta vasemmiston yhteenlasketusta erittäin huonosta tuloksesta. Eli tämmöinen punavihreiden suuri ikään kuin yhteen sulautuma oli nyt Pekka Haavisto tänä iltana. No, sanotaan niin, että tällainen äänestäminen on tietysti täysin rationaalista, eikä siinä ole mitään kyseenalaista. Tämä oli vain minun tulkintani näistä numeroista ja sen takia se vastus nimenomaan Pekka Haavistosta oli kovempi kuin mitä itse odotin. No, suuri kysymys on nyt tietenkin se, että toisella kierroksella ovat Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Täällä on paljon keskustelua herättänyt jo se, että kumpaa perussuomalaisten kannattajien pitäisi äänestää. Varapuheenjohtaja Mauri Peltokangas puhui esimerkiksi ruton ja koleran välillä valitsemisesta. Mitä itse ajattelette? Se on vaikea valinta varmasti. Ne kysymykset, joissa perussuomalaiset eroavat sekä vihreistä että tässä tapauksessa kokoomuksesta, ovat sellaisia kysymyksiä, joissa taas sitten Haavisto ja Stubb ovat varsin lähellä toisiaan. Tällaisissa arvoihin liittyvissä kysymyksissä, maahanmuuttoon liittyvissä asioissa.
Joten kyllä se valinta näiden ehdokkaiden väliltä tulee olemaan erittäin vaikea sekä itselleni että useimmille perussuomalaisille. Se, että Stubb on ehkä taas sitten jossain kysymyksissä perinteisemmässä mielessä oikeistolainen ja Haavisto puheistaan huolimatta vähän vasemmistolaisempi, niin se ei varmaan ole niinkään suuri kysymys perussuomalaisille, koska meilläkin on enemmän vasemmalle ja enemmän oikealle kallellaan olevia ihmisiä. En aio itse antaa minkäänlaista ohjeistusta, enkä ole edes omalta osaltani tehnyt minkäänlaista päätöstä siitä, mitä aion tehdä äänestyskopissa toisella kierroksella, mutta olen vähän hahmotellut mielessäni niitä kysymyksiä, joita on syytä pohtia silloin, kun tekee sitä äänestysratkaisuaan, ja niistä aion käydä kyllä keskustelua perussuomalaisten kanssa. Saisiko siitä esimerkin? Niin minkälaisia nämä kysymykset voisivat olla? No ne kysymykset liittyvät sitten enemmän ehdokkaiden persoonaan ja henkilökohtaisiin ominaisuuksiin, joissa taas voidaan tehdä päätelmiä tähän asti sitten näyttöjen pohjalta. Esimerkiksi se, että minkälainen halu ja kyky ehdokkaalla on tarkastella maailmaa realistisesti nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyvissä kysymyksissä. Tämän kaltaisia kysymyksiä, niitä on paljon, enkä nyt lähde tässä niitä sen kummemmin luettelemaan tai avaamaan. Se kysy vielä, että perussuomalaisten kannattajista monesti perussuomalaiset on puolue, joka on saanut taakseen ihmisiä, jotka paljon jättävät muuten äänestämättä. Mitä ajattelette, kannustatteko perussuomalaisten kannattajia äänestämään joka tapauksessa toisella kierroksella? No vapaassa maassa myös äänestämättä jättäminen on vapaus ja ihmisten täysi oikeus, enkä lähde sitä kyseenalaistamaan. Ikävä kyllä näissäkin vaaleissa, vaikka äänestysaktiivisuus nousi, niin se ei silti ollut erityisen korkea. Ja se on demokratian kannalta huono asia ja se on tietysti meidän kannaltamme huono asia, koska hyvin suuri osa niistä, jotka ovat laiskoja äänestämään, tuntevat kuitenkin sympatiaa perussuomalaista ajatusmaailmaa kohtaan. No, tässä kaipasitte muutaman päivän huilia, niin millä tavoin? Onko tässä nyt minkälaista minilomaa mahdollisuutta pitää, ja jos niin, mitä on suunnitelmissa? No ei ole mahdollista mihinkään lähteä, mutta nyt kun on vielä istuntotauko, niin ei ole varhaisia aamuherätyksiä ja nyt aion siirtyä takaisin 5 päivän työviikkoon ja sekin tuntuu jo lomanveroiselta asialta. Presidenttiehdokas Halla-aho, tuo ero Haavistoon jäi kuitenkin aika suureksi, vaikka ennakoitiin hyvinkin tasaista kilpailua. Harmittaako se yhtään? Sanotaan, että vastus, jos nimenomaan ajatellaan toiselle kierrokselle tai toisesta paikasta käytävää kamppailua Haaviston kanssa, niin se oli kovempi kuin minä odotin ja varmaan kukaan odotti. Ja ilmeisin selitys tälle on se, tai voidaan päätellä vasemmistopuolueiden ehdokkaiden odotuksia matalammasta kannatuksesta, että hyvin suuri osa niiden perinteisistä äänestäjistä äänestikin sitten Pekka Haavistoa. Näin minä selitän tämän Pekka Haaviston erittäin kovan tuloksen. Näettekö näillä kahdella jatkoon päässeellä ehdokkaalla kovin suurta eroa? No heidän välillään ei ole kovin suurta eroa niissä asioissa, jotka erottavat voimakkaimmin minua muista ehdokkaista ja toisaalta perussuomalaisia useimmista muista puolueista. Ja tämän vuoksi äänestyspäätöksen tekeminen toisella kierroksella tulee varmasti olemaan hyvin vaikeaa monille perussuomalaisille, mukaan lukien allekirjoittanut itse. Täällä vaalivalvojaisissa on hyvin perussuomalainen tunnelma ja myös kampanjanne oli hyvin puoluekeskeinen toisin kuin monella muulla ehdokkaalla, jotka ovat ikään kuin pyrkineet häivyttämään tämän oman puoluetaustansa. Niin kävikö tässä nyt niin, että perussuomalaiset kävi ikään kuin omaa puoluevaaliaan tässä niin kuin yksilövaalien keskellä? No, tarkoituksena ei missään nimessä ollut käydä mitään puoluesidonnaista vaalia. En vain pitänyt millään tavoin uskottavana sitä, että pyrittäisiin esimerkiksi jollain valitsijayhdistyksellä luomaan etäisyyttä puolueeseen, koska kaikki kuitenkin tietävät ehdokkaiden puoluesidonnaisuuden. Minä kampanjoin niillä teemoilla, jotka minun mielestäni ovat tärkeitä ja joille on kyllä suurempaakin kysyntää kuin mikä on perussuomalaisten puoluekannatus, mutta en onnistunut
riittävästi vakuuttamaan sitä osaa äänestäjäkunnasta. Miten joskus tulevaisuudessa Suomi voisi saada perussuomalaisen presidentin, että muutkin kuin perussuomalaiset voisivat kannattaa häntä? No siihen tarvitaan tietysti sellainen ehdokas, joka pystyy vetoamaan myös laajempaan äänestäjäkuntaan. Selvähän se on, että presidentinvaalit ovat paitsi asiavaalit, niin myös henkilövaalit. Ja ainakaan näissä vaaleissa en pystynyt selvästikään vetoamaan aina kovin paljon perussuomalaisten tai sanotaan perussuomalaisten kannattajakuntaa laajempaan osaan väestöstä. Millä mielin menette nukkumaan? Hiukan väsyneen mielin, mutta kuten olen tässä jo useaan otteeseen todennut, niin tämä tuloshan on puolueelle aivan loistava. Se vastaa aika hyvin viimeisten gallupien ennustuksia, oli jopa ehkä vähän yläkanttiin, ja tämä on 100% parempi kuin tähän asti paras tuloksemme presidentinvaaleissa. Ei voi olla tyytymätön tähän tulokseen. Käyttikö aitoa pohdintaa Haavisto ja Stubbin välillä? Käyn erittäin aitoa ja erittäin hankalaa pohdintaa heidän välillään, ja olen tästä asiasta toki käynyt hypoteettista keskustelua jo aiemmin puoluetovereideni kanssa, että miten pitäisi toimia tällaisessa tilanteessa toisella kierroksella. Ja kyllä yleinen näkemys on se, että tämä on aika vaikea valintatilanne, ja nähtäväksi jää sitten, että millä tavoin ehdokkaat pyrkivät toisen kierroksen kampanjan aikana vakuuttamaan ne suomalaiset, joiden ensisijainen ehdokas ei ole mukana toisella kierroksella. Onko olo helpottunut nyt, kun toinen kierros jäi osaltanne väliin? No puhutaan henkilökohtaisesti, olo on totta kai helpottunut, ja aion siirtyä takaisin 5-päiväiseen työviikkoon, ja se tuntuu jo luksukselta. Mitä aiotte tehdä huomenna? Huomenna aion ehkä tehdä kotitöitä ja nukkua vähän myöhempään kuin tavallista. Kiitos, Jussi Halla-aho. Kiitos paljon.